Moi kaikille. Tänään tässä työpäivän lopuksi Facebookia katsellessani päädyin tänne Cafe-sivulle katselemaan Jari Larun päivitystä aiheesta Chromebook ja ohjelmointilaajennukset. Tuota linkkiä katsellessani päätin sitten vähän googlata itse, koska Arduinon ohjelmoiminen web-selaimessa on tuntunut aina mielenkiintoiselta asialta ja nyt se on minulle tosi ajankohtainen, koska omalla ohjelmointi- ja rakentelu valinnaskurssilla on ajankohtaista siirtyä tekemään Arduino-hommia ja PC-koneita ei ole riittävästi, joten olisi hauska nähdä, miten tämä onnistuu Chromebookilla. Päädyin tällaiselle sivulle kuin codebender.cc ja homma menee näin. Rekisteröidytään palveluun. Tein sen itse nyt Google-tunnuksella. Valitsen tuon tunnuksen. Ja Codebender pyytää lupaa tarkastella sähköpostiosoitetta ja profiilin perustietoja. Okei, hyväksytään. Ja tästä eteenpäin. Noin, mennään eteenpäin, ei lueskella nyt näitä tässä. Alkuun tulee ohjeet, miten toimitaan. Olet täällä, seuraavaksi asennetaan selainlaajennus, kolmanneksi asennetaan Arduino-ohjaimet ja neljänneksi kokeillaan Arduinoa Codebenderillä. Let's go! Ensimmäiseksi pyytää asentamaan selainlaajennuksen. Klikataan ja hyväksytään. Suljetaanpa tuosta pois tuo ylimääräinen ikkuna. Ja seuraavaksi tulee ohjainten asennus. Ja tämä onkin hauska kohta Chrome-käyttöjärjestelmällä, koska mitään ohjaimia ei tarvitse asentaa. Nyt käsketään liittämään Arduino. Minulla se Arduino tässä tapauksessa on tällainen Arduino Uno. Liitän sen tuonne USB-porttiin. Se onkin toisella puolella. Ei kun missä se on? Tuolla. No niin, nyt se on kiinni. Sen, että Arduino on kiinni, näkee yleensä tästä, että valot alkaa vilkkumaan. Kun Arduino saa virtaa USBn kautta. Seuraavaksi valitaan täältä, mikä Arduino on käytössä. Mulla se on nimenomaan tämä Arduino Uno. Tämän listalta löytyy kuitenkin käytännössä kaikki mahdolliset Arduino-vaihtoehdot. Niitä on täällä todella paljon. Tämä on erittäin kattava. Eli valitaan tuo oma Uno. Ja sitten sen jälkeen valitaan oikea USB-portti. Tässä tapauksessa ne näyttää tuollaisilta, koska tämä on oikeasti Linux, eikä se ei nimittele niitä USB-ksi, vaan tuon laitenimen kautta. Mutta nyt tässä ei oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin kokeilemalla löytää, kumpi se näistä on. Kokeillaanpa ensin tuota 0 ja sitten laitetaan Run on Arduino. Laite ei vastaa. Kokeillaanpa sitä toista sitten. Ja sen jälkeen taas Run on Arduino. No niin, ja homma näyttää siltä, että laite toimisi. Katsotaanpas mitä täällä on. Kokeillaan tätä Play with the Code. Eli kokeillaan koodaamista. Sori, että joudutte tässä vähän odottelemaan. No niin, ja tähän latautuu tämmöinen hyvinkin samantyyppinen näkymä kuin se perinteinen Arduino IDE. Eli tässä on vaihtoehtona tallentaa, sitten tässä on koodin testaus tai verifiointi ja sitten sen ajaminen Arduinossa. Ja tässä on tämä perus vilkkukoodi,
sketsi tässä valmiina, niin jotta päästään kokeilemaan, että miten se toimii, niin mä muutan tuolta tämän Decay Write Low-vaiheen niin, että kun se on nyt 1000 millisekuntia, mä vaihdan sen 100 millisekuntia, niin nähdään, että onnistuuko tämä lataus. Jos se lataus onnistuu, niin täällä Arduinossa vilkkuu nopeasti nämä ledit, ja sen jälkeen tämä vilkku tässä, joka nyt on aina 1000 millisekuntia päällä, 1000 millisekuntia pois, niin jos tämä onnistuu, niin se rupeaa vilkkumaan niin, että se on 1000 millisekuntia päällä ja 100 millisekuntia pois päältä. Ensimmäiseksi ajetaan tämä Verify Code, eli testataan, että se koodi on virheetön. Tämä on tämä normaali proseduuri aina tässä Arduino-hommassa. Verifikaatio onnistui. Ja nyt tämän jälkeen katsotaan, että miten onnistuu tämä sen koodin lataaminen tänne Arduinoon. Katsotaanpas. Ja vilkkuu, noin, näyttää hyvältä. Ja se on sekunnin päällä ja 10 sekunnin pois päältä. Näin helppoa ei tämä mitenkään edes kuuluisi voida olla. Mä oon aivan onneni kukkuloilla ja haluankin jakaa tämän teille kaikille. Kiitoksia, mukavaa illan jatkoa.